Mä oon Jere Vartiainen ja ajattelin pari värssyä teille kanssa luikauttaa tässä. Voisin aluksi puhua tämmöisestä hyvin ajankohtaisesta aiheesta, ruuasta. Ja erityisesti ehkä terveellisestä ruuasta tähän tyyliin. 3. luokalla mikrossa lämmitetty juustoklöntti oli välipala. Eineslihapiirakat, pizzat ja hampurilaiset olivat vanhempien valmistamia perusterveellisiä aterioita. Vähän kuin ikuisesti säilyviä lähtöhalauksia sisäelimille. Se vasta oli elämää. Isolla E-koodilla. Välilihapiirakka. Naurattaa nyt aivan yhtä paljon kuin silloin ennen. Mutta muuten monet jutskat, hommat ja asiat ovat muuttuneet. Sillä nykyisin esim. Aamusäikähdykseni tulee jopa kahvia enemmän siitä vitamiinakentästä, jonka läpi on suullaan ryömittävä tavoittaakseen aina pakenevan leposykkeen. Kuten D-vitamiini, sinkki, MSM, joku probiootti, makaa, viherjauhe, monivitamiini, psyllium tai pellavan siemen rouhe, myöhemmin magnesiumia, tauriinia, lisää monivitamiinia, kalaöljyä, nukkumiseen melatoniinia ja joka ikisellä aterialla suolahappoa. Koska siis eihän mikään vatsa kykene yksinään sulattamaan kaikkia, mitä nykyisin joutuu nielemään. Mutta minähän nielen sen kaiken. Ja haukkaan vielä välipalan onnellisena ohilaukkaavasta luomulehmästä, koska avovaimo sanoo, että these are few of my favorite things. Sound of Music. Ja koska ainakin meillä vastustelu on nopeasti laskevaa elon hopeaa ja vaikeneminen on omaa kultaa. Vielä huomenna. En edes tiedä, mitä glutamiini on, mutta sitäkin söin pienen ämpärillisen erään probioottikuurin aikana, koska suoli. Joo, suoli, tuo sisäisen lapsen suosima hyppynaru. Sillä siis aikuisuushan on sitä, että istutaan porukalla ruokapöydässä ja keskustellaan oman suolen toiminnasta ja sen biopsykososiaalisesta luonteesta. Ilman lupaa nauraa. Ja on pakko myöntää, että omakin ruoansulatuselimistoni on tulessa. Vastauksia. 1000 sydämenmuotoista varpusparvea lähetän korvillesi tänäänkin, oi avovaimo, kysymään, miten vielä voisin parantaa vatsani toimintaa. Munithan maljani täyteen nappikokoisia onnenkoukkuja tänäänkin, jotta suoleni ei enää koskaan liikahtaisi viereltäsi. Niin. Siis tutkimusten mukaan kuulemma nykyisin kannattaa olla aika lailla maidoton, viljaton ja jollakin tavalla kai sitten munatonkin. Sillä tutkimusten mukaan esim. Gluteeniviljojen syöminen on vähän samaa kuin yrittäisi rauhoittaa sisällään riehuvaa tulivuorta uhraamalla sinne lisää puista materiaalia. Ja tutkimusten mukaan gluteeniviljoja syövillehän kasvaa muutenkin nopeasti ainakin sarvet, häntä ja selluliittisyöpäkyttyrä genitaaleihin. Ja ihan tuoreimpien tutkimusten mukaan myös gluteeniviljoja syövien suvun päälle laskeutuu lopulta ainakin muumion kirous, heinäsirkkojen vitsaus ja ikuinen pidätyskyvyn kadotus aina 7. saatanan sukupuutostilaan saakka. Tutkimusten mukaan. Jotkut meistä saavat päivittäin tuoreimpia tutkimustuloksia aiheesta. Mutta onneksi. Olen itse nykyisin lähes täysin luomutettu naisen iloksi. Ja kiitos näiden lisäravinteiden, saan varmaan kestää elämääni ja kaikkea muuta. Lähes ikuisesti. Kiitti ihan Simona. Kyllä on suomen kieli kaunista. Se oli vitsi. Oletteko te ikinä miettineet, miten kaikki kuulostaa paremmalta esimerkiksi ranskaksi kuin suomeksi? Eikö? En itse puhu ranskaa, mutta eikö se ole vähän kuin taidemaalaus verrattuna Suomen talomaaliin? Me yritämme peitellä jotain paljasta, karkeaa
tikkuista, ja toinen on ehkä sellainen kaunis asia itsessään. Tyyliin joku ranskalainen puhuu. En ymmärrä, mitä tuo mies sanoo, mutta muisto ensisuudelmastani valuu juuri sukkaani ja pyörii nyt villissä. Ainakin minusta kaikki iskee pehmeämmin ranskaksi. Molemmille poskille, ilman tarvetta kääntää mitään. Ja ehkä samasta syystä tunteen kirjoittaminen on helpompaa runollisissa säkeissä. Pienempi paine ehkä ymmärretyksi tulemisesta. Ehkä siksi, kun puhun surustasi, sanon, että siluettisi valuu. Että näin sen nurkan takaa, mistä olen tottunut seuraamaan maailmaasi. Aina vähän jäljessä. Se siluettisi valuu ja mietin, onko siihen tai itseensä mahdollista hukkua. Se valuu kuin musta joki ihossa iskun jälkeen, missä on niin paljon keskenään taistelevia sanoja, ettei niitä voi enää erottaa toisistaan. Ehkä siksi tarinaa se kerrotaan vain nenäliinaan, hiljaa, kunnes sekin on liian painava kannettava. Ehkä siksi keuhkoihin painuu hautakuoppia, joita ajatus ei uskalla enää ajaa alas. Ehkä siksi käännän seuraavatkin kasvun kielelle, jota et luultavasti ymmärrä. Se on helpompaa kuin suoraan sanominen. Helpompaa minulle. Silloin voin ajatella, että ainakin yritin. Se ei tarkoita, etteikö välittäisi. Olen vain tottunut ajattelemaan, että tunteista puhuminen ei ole meidän juttumme. Ei ole meidän luonnossamme. Vaikka tietysti tiedän, että terälehtesi leikataan yhä turhan usein raasta lihasta. Mutta kun pääsee riittävän etäälle, nekin alkavat näyttää niin kovin pieniltä. Kuin joltain uuden kesäpäivän syntymäperkeiltä tai muuta harmittoman luonnolliselta. Ja sitä onkin helpompi ottaa kuin vastuuta. Etäisyyttä. Taskuni ovat täynnä sitä ja tyhjästä pitäviä käsiä. Tiedän kyllä liiankin hyvin mitä teen. Kun siluettisi valuu, minä kaiverran kivoja pikku sydämenkuvia ilmaan ja odotan, että niiden kohdalle kasvaa joskus puu. Ehkä sen oksiin voi sitten tarttua, kun olen taas karannut paikalta. Olen pahoillani, että tarkoitukseni tulee lähelle, vain jos sinä jaksat vetää itsesi voimiesi loppuun saakka. Olen pahoillani, jos en osaa nousta lentoon muuten kuin kaivamalla maata meidän kaikkien alta. Pahoillani. Mutta kasvatusten en onneksi pysty vieläkään ohittamaan sinua. Siluettisi voi valua, mutta se on minulle yhä halauksen kokoinen silloinkin, kun levitän käteeni ja yritän olkiani kohauttamalla mukaan kohota muun maailman yläpuolella. On tietysti mahdollista, että nämäkin rivit ovat täynnä pelkkiä käsittämättömyyksiä vieraalla kielellä. Mutta ainakin minusta he jotenkin tukevat toisiaan, jopa mennessään täysin eri suuntiin. Vähän kuin taulun kehykset tai jotain. Ja lopulta tämä pitäisikin olla vain yksinkertainen kuva meistä hymyilemässä niiden välissä. Ja ihan